Sehän rauhan rakkaus joulun sanoma, tätä me yritettiin. Fork on meidän pikku ryhmä acapella-yhtye, joka tekee acapellaa vähän ehkä eri tavalla kuin muut. Paljon enemmän viihdettä ja vähemmän taito. Naulan kantaan. Olen ihmetellyt sitä, että kuinka paljon nimenomaan jouluaikaan sijoittuu acapella, eikä mihinkään muuhun vuoden aikaan. Mulla ei ole vastausta. Mutta se, että se jakaa ihmisiä, se on kyllä ihan ymmärrettävää mun mielestä. Siis jotkuthan ei tykkää. Acapella yhdistetään semmoiseen niin kuin rauhalliseen kirkkolauluun, mitä Fork ei ole ollenkaan. Me voidaan sitä halutessamme tuottaa, mutta pääosin me olemme jotain muuta. Siis minun traditioihin kuuluu se, että ensimmäisenä adventtiyönä, lauantai- ja sunnuntai välisenä yönä, kun jouluradiosta tulee Hoosianna, meillä syttyy adventtitähti ja kuunnellaan sen vuoden Hoosianna-versio. Se on erittäin tärkeää. Se ehkä näkyy myös fysiikasta, mutta kyllähän se jouluruoka on perhe ja jouluruoka, sitä odotetaan koko vuosi. Ja sitten kyllä se niinku valmistelu, ostetaan kuusia, laitetaan kynttilät ja onhan se niinku mukavaa. Ja varsinkin kun on lapsi kotona, niin voi lasten kanssa silleen, onhan se aika kiva. Mulle henkilökohtaisesti on hirveän tärkeä siis musiikki, yleensä klassinen musiikki, Bach ja Händel ja nämä perinteiset. Mutta siis nimenomaan joulu on perheenjuhla. Siihen kuuluu ne perinteiset ruokalajit, ei sushia. Ei sushia. ja joku sellainen niin kuin, sisäänpäin kääntyminen ja niin kuin menneen vuoden muistelu ja tähtikirkas yö ja hiljentyminen. Se on mulle joulu. Tähtikirkas yö? Joo. Onko se vaatimus? No ei, se on niin kuin siis mä ajattelen, että tähtien alla yksin pienenä tyttönä maailmankaikkeuden keskellä. Ajattele sitä. Yksin. Niin. Perheen kanssa. Niin, mutta siis se... Tämä meni nyt. Okei. Joululevyn tekeminen tuossa helmikuun alussa, kun alkoi niin kuin äänitykset, niin täytyy sanoa, että siihen oli asennoituminen. Se oli myös aika raskasta, koska sitä joulufiilistä tietysti pitää jollain tavalla pitää yllä. Varsinkin just kun kesällä seisoo shortseissa rannalla ja kuuntelee masterointeja ja näin, niin onhan se vähän erikoinen tunne. Oikein hyvää ja rauhaisaa ja iloista joulua kaikille jouluradion kuuntelijoille. And may your days be merry and bright. And may all your Christmases... And may all your Christmases be white. Peace. Good Yul. And love. Katsotaan. Linda ei tule ikinä muukkaan mitään haastatteluja enää. Ikinä.